Terve, minä olen Toni Torppa ja nyt keskustelen kasvatustieteen professori Tapio Puolimatkan kanssa translaista ja tällaisesta tuoreesta Kanadan tapauksesta, jolla voi olla seurauksia myös suomalaiseen lainsäädäntöön sitä kautta, jos tämä Sanna Marinin hallituksen kaavailema uusi translaki menee läpi sellaisenaan. Kun Sanna Marinin hallitus pyrkii uudistamaan translain tällä hallituskaudella, he haluavat muuttaa juridisen sukupuolen vahvistamisen itsemääräämisoikeuteen perustuvaksi. Siinä niin kuin vaatimus lisääntymiskyvyttömyydestä poistettaisiin. Ja sitten on siitä nyt keskustelua ollut, että tulisiko tämä laki koskemaan alle 18-vuotiaita, niin siitä ei ole vielä varmaa tietoa. Niin millaisia kannanottoja sä oot, Tapio, nähnyt sen puolesta, että tätä ikärajaa tulisi alentaa tässä translaissa, että se tulisi koskea niin kuin alaikäisiäkin? No nythän on tullut ihan äskettäin esimerkiksi lapsiasiavaltuutettu Elina Pekkarinen esitti valtioneuvostolle antamassaan lausunnossa, niin hän vaati vahvistamaan lasten sukupuolta koskevaa itsemääräämisoikeutta, eli lasten oikeutta omaan koettuun sukupuoleen niin lainsäädännöllä kuin muillakin keinoin. Eli tässä tapauksessa hän siis näkee tämän sukupuolen vaihdoksen ja sukupuoli-identiteetin irrallaan niin kuin kehityspsykologisesta näkökulmasta, jossa tarkasteltaisiin sitä asiaa, että lapsen identiteetti on vasta kehittymässä ja lapsi tarvitsee vanhempien ohjausta. Ja vastaavalla tavalla nyt sitten lapsiasiavaltuutettu lakimies Sonja Vahtera on haastattelussa esittänyt, että lapsen sukupuoli on lähtökohtaisesti lapsen itsensä määriteltävissä ja hänen näkemyksensä omasta sukupuolestaan tulee huomioida asianmukaisesti lapsen kehittyvien kykyjen mukaan. Ja jopa siis hän kritisoi transpoliklinikkaa ja totesi, että hoitotoimenpiteiden hyötyjä tulee peilata lapsen oikeuksien edistämiseen. Eli siis Vahtera pitää lapsen oikeuksien kannalta ongelmallisena sitä, että Marinin hallitusohjelmassa ei ole turvattu alaikäisten oikeutta juridisen sukupuolensa korjaamiseen, vaikka Suomi, niin kuin hän sanoi, on saanut toistuvasti huomautuksia liittyen keinotekoisiin ikärajoihin. Eli tässä nyt yritetään ikään kuin sanoa, että se ikäraja olisi jotenkin keinotekoinen. Kun nythän siinä eräs mielessä hän siis nyt tämä 18 ikäraja, niin sekään ei ole tarpeeksi niin kuin sekään ei ota huomioon sitä, että ihmisen aivot kehittyy aina 25 ikävuoteen asti. Yeah. Ja jolloin siis, että kun nyt tässä sukupuolen korjaamisasiassa on kyse niin kuin koko loppuelämään vaikuttavasta ratkaisusta, siis jopa siis juridisessa sukupuolen vahvistamisessa, vaikka he nyt yrittää sanoa, että sillä ei ole siis merkitystä, että eli siis heidän mielestään sillä ei ole juridinen sukupuolen vahvistaminen voidaan sallia nuorelle. Ja vaikka jos hän sitten katuu, niin sitten hän voi muuttaa sen takaisin. Mutta se ongelmana on se, että jos me sallitaan se juridinen sukupuolen vaihdos lapselle tai nuorelle, niin tutkimus osoittaa, että sen seurauksena sitten lisääntyy, se identiteetti vahvistuu. Ja sitten lapsen on vaikea ja nuoren on vaikea myöntää erehtyneensä, kun hän on julkisesti ikään kuin ottanut sen transidentiteetin, häntä on juhlittu transnuorena, niin kuin transnuori tällä hetkellä saa tämmöistä niin kuin huomiota, niin sitten siirtyy siitä pois, ikään kuin hänet, transliike helposti leimaa hänet petturiksi, hän on hyvin vaikea mennä sinne, eli se ei ole ollenkaan siis, niin nyt tässäkin tapauksessa Vahtera, joka siis tietysti on juristi, niin hän ei ota huomioon tätä psykologista ja kehityspsykologista näkökulmaa tästä asiassa. Eli tämä Marinin hallitus haluaisi niinkö juridisen sukupuolen muuttaa niinkö itsemääräämisoikeuteen perustuvaksi, että henkilö saisi itse subjektiivisen päätöksensä perusteella päättää, mitä sukupuolta hän on. Ja sitä nyt sitten nämä lapsiasiavaltuutettu ja hänen lakimiehensä niinkö
ajattelee, että tämä on niin kuin ihmisoikeuskysymys enemmän kuin mikään tämmöinen psykologinen kysymys. Että siinä on kyse lapsen ihmisoikeudesta, ja siksi se pitäisi tämä niin kuin sukupuolen itsemääräämisoikeus niin kuin antaa myös alaikäiselle lapsille, koska on kyse ihmisoikeuskysymys. Joo, niin kuin tässä Debra Sohan, joka on kirjoittanut kirjan, siis The End of Gender, niin hän sanoi, että tässä on kyseessä, tämä on nyt sen ideologian uusi vaihe. Eli niin kuin hän sanoi, että tämän uuden ideologian mukaan sukupuolenvaihdos ei ole enää lääketieteellinen kysymys, vaan siitä on tullut identiteetti. Eli että nyt jos nuori, lapsi tai nuori, esimerkiksi poika tai tyttö, kokee olevansa vastakkaista sukupuolta, niin tämän ideologian mukaan siinä ei ole mitään ongelmaa, siinä ei ole minkäänlaista, niin kuin, vaan se on vaan se hänen identiteettinsä ja sitten kaiken pitää juridiikan ja ilmeisesti lääkehoitojenkin pitää vaan suhteutua siihen nyt tähän identiteettiin. Ja kokonaan puuttuu se näkökulma, että mistä syystä, ensinnäkin, että lapsen identiteetti on horjuva, se on vasta muotoutumassa, ja mistä erilaisista syistä lapsille voi joissakin kehitysvaiheessa kehittyä joku identiteetti. Että esimerkiksi nyt, kun tällä hetkellä transihmisyys antaa ihmiselle tietyllä tavalla semmoisen erityisaseman, ja sitä pidetään erityisen rohkeana, että se on aito, ja saa tietyissä mielessä niin kuin erityissuojeluakin, niin sen tähden joku kiusattu nuori esimerkiksi, jos siitä tulee transnuori, se saa enemmän suojelua esimerkiksi opettajilta, tai seksuaalisesti hyväksikäytetty tyttö esimerkiksi, niin jos se vaihtaa sukupuoltaan, niin se on suojassa enemmän siis seksuaaliselta hyväksikäytöltä. Ja jotkut traumaattiset kokemukset, niin kuin psykiatrit kertoo, niin ne voi johtaa siihen, että joku lapsi tai nuori haluaa vaihtaa sukupuoltaan. Eli toisin sanoen nyt tämä lapsiasiavaltuutetun ja hänen lakimiehensä näkemys ikään kuin pelkistää kaikki vain identiteettiin ja sitten sillä annettaviin oikeuksiin, niin se sivuuttaa kokonaan tämän psykologisen todellisuuden ja kehityspsykologisen todellisuuden, mikä tietysti on ymmärrettävää siis sikäli, että he ei ole sen alan asiantuntijoita. Ja jopa he sitten katsoivat, että he voivat kritisoida transpoliklinikkaa, joka nyt Suomessa on kuitenkin hyvin korkealla tasolla, siis kansainvälisesti tunnustettuja tutkijoita siellä. Joo, tässä on sitten munkinlaisia ongelmia tulee tässä, jos tämä menee läpi, tämä sukupuolen vaihtaminen niin itsemääräämisoikeuteen perustuvana, tämä juridinen, eli oikeudellinen sukupuoli voidaan vaihtaa, koska sittenhän jos oikeudellinen sukupuoli on vaihdettu, niin kaikkea muutakin lainsäädäntöä sen ihmisen kohdalla pitää, tai siis toimintaa niin pitää katsoa sen perusteella, että mikä sun niin juridinen sukupuoli on. Eli sehän helpottaa sitten kaikkiin esimerkiksi tämmöisiin varmasti niin hoitoihin. Jos niin biologinen mies vaihtaisi sukupuolensa juridisen sukupuolensa naiseksi, niin sehän helpottaisi hoitoihin pääsyä sitten, missä saadaan niitä hormonihoitoja ja sun muita korjauksia. Ja vaikka olisiko sen lapsestakin, jos kerran juridinen sukupuoli olisi vaihtunut. Niin mä olen ymmärtänyt näin jopa, että jopa jotkut tämmöiset psykologit tai psykiatrit, jotka hoitaa näitä, niin he on jossakin yhteydessä todennut, että sen jälkeen heille tulee vaikeammaksi, vaikka he katsoisivat, että se lapsen pyyntö tai nuoren pyyntö päästä esimerkiksi hormonihoitoon ja leikkaukseen ei olisikaan perusteltu, ottaen huomioon siellä taustalla vaikuttavat erilaiset niin kuin ongelmat, niin jos on oikeus, niin kuin sä sanoit, jos sillä nuorella on ollut jo oikeus vaihtaa juridinen sukupuolensa, niin se on hyvin vaikea sitten sun vastaanotolle tulee juridinen nuori mies, joka on biologinen tyttö, joka vaatii nyt sitten, että hänen niin kuin, tässähän mieshormonia sun muuta. Niin, koska hänen mies, jos hän on mies, ja hänen mieshormonitasonsahan on hirvittävän alhainen. Eli siis kyllä mä luulen, että siinä käytännössä pyritään siihen, että nyt ne puhuu, että erotetaan juridinen ja lääketieteellinen. Mutta sitten kun ne on saanut sen juridisen, ne käyttää sitä pakottaakseen näitä. Nimenomaan, koska muutenhan niin. Se on täysin typerää. Niin. Miksi ne erotettaisiin? Niin. No okei,
Mutta mikäli tämä laki menisi sitten tämä itsemääräämisoikeuteen perustuva niin sukupuolenvaihdoslaki läpi, tämä uusi translaki, ja se tulisi koskemaan myös alaikäisiä, niin sillä olisi mun mielestä todella niin huolestuttavia seurauksia sitten, josta jokaisen suomalaisen tulisi olla tietoisia. Ja yhden valaiseva esimerkki tällaisesta, niin kuin, mitä siitä voi pahimmillaan ruveta seuraamaan tämmöisestä lainmuutoksesta, niin antaa nytten Kanadassa sattunut tämmöinen tuore tapaus, missä 14-vuotias tyttö niin halusi, tai on kokenut, että hän on poika, ja sitten tämän tytön psykiatria lääkäri on niin kuin tukenut tätä tytön niin kuin käsitystä, että hän olisi poika, ja sitten tytön isä on vastustanut tätä päätöstä, ja nyt niin isä on ilmeisesti vankilassa. Että voitko tästä tapauksesta kertoa enemmän? Ja tässä on sitten kuva tästä isästä ja tytöstä, josta on kyse. Joo, siis nythän tämä tyttö, kun silloin kun tyttö oli 14-vuotias, tai sanotaan, että jos silloin kun hän oli 12-13-vuotias, niin sillä oli jotakin, siis se oli tämmöinen vähän villi. Isä ohjasi sen ilmeisesti onko se koulupsykologin tai tämmöisen jonkun vastaavan luo, siis siellä kanadalaisessa koulujärjestelmässä. Ja tämä koulupsykologi sitten ohjasi sen taas sellaiselle psykologille, joka taas, niin kuin tässä sanotaan, että se rohkaisi sitä tyttöä tässä sukupuolen korjaukseen. Ja sitten lastenlääkäri päätti antaa hänelle mieshormonia vastoin isänsä tahtoa. Ja tästä se lähti. Sitten isä ei edes tiennyt, että koulussa sen tytön sukupuoli oli jo muutettu ilman, että hänelle oli kerrottu. Eli siis sitä oli alettu jo kutsua pojan nimellä. Ja tässä on nyt se ongelma, että jos Suomessakin niin kuin juridinen sukupuolenvaihdos sallitaan alaikäisille, niin sen jälkeen se lapsi voi tehdä näitä muutoksia, vaikka nyt tässä tapauksessa 12-13-vuotias tyttö teki siis sen, että sen nimi jo muutettiin pojan nimeksi ja sitä koulussa käytettiin ja häntä kohdeltiin poikana. Ja isä ei tiennyt asiasta mitään. Ja sitten se meni tämmöisen, ja sitten nämä psykologit ja lastenlääkärit niin kuin katsoi oikeudekseen antaa sille mieshormonia, vaikka isä vastusti sitä. No isä sitten veti sen oikeuteen siis sen asian. Niin oikeus sitten itse asiassa, mä otan löytää sen kohdan, täällä on aika monta, oikeus siis sanoi, että, niin oikeus katsoi siis jossakin vaiheessa, oikeuden päätös, brittiläisen kolumbian korkeimman oikeuden päätös 2017-2019, että perheen väkivaltana pidetään yritystä vakuuttaa AB, siis AB on tässä nyt se tyttö. Ja pidetään yritystä vakuuttaa tämä tyttö luopumaan sukupuoliahdistuksen hoidosta. Siis jos isä yrittää sanoa sille tytölle, että sun ei kannata ottaa niitä mieshormoneja, koska sä ehkä tulet katumaan, niin se on perheväkivaltaa. Tai jos se isä puhuttelee tätä tyttöä sen syntymänimellä, siis sen tytön nimellä. Tai jos hän puhuu sille tyttönä, joko suoraan sille tytölle itselleen tai kolmansille osapuolelle, niin se on kaikki perheväkivaltaa. Eli huomaatte, mihin se johtaa. Nyt jos me sallitaan alaikäisille juridinen sukupuolenvaihdos, niin oikeus alkaa päättää, mitä mä voin puhua 12, 13, 14-vuotiaalle lapselle niin kodissa. Ja nyt tässä tapauksessa, kun isä rikko tätä, tätä oikeuden määrää. Niin, siis vangittiin 16.3.2021 ja nyt se odottaa siellä vankilassa oikeudenkäyntiä, joka on 12. huhtikuuta 2021. Ja nyt se tässä on mielenkiintoinen asia on siis tämä, että siis nythän nämä vähättelee Suomessa, että eihän tämmöistä voi koskaan tapahtua Suomessa. Et viimeksi nyt sit keskustelussa SDP-varapuheenjohtaja Matias Mäkynen sanoi, että eihän Suomessa tällaista voi missään tapauksessa tapahtua, mutta samalla tavalla sanottiin Kanadassa 2017, kun tämä säädettiin, tämä laki. Tuon lain voi, siis tuo löytyy tuolla googlaamalla Bill C-16, niin se löytyy se, että joka kieltää siis syrjinnän sukupuoli-identiteetin tai sukupuoli-ilmaisun perusteella.
Ja kun tämä laki säädettiin, niin silloin tämä maailmankuulu psykologian professori Jordan Peterson ennusti, että laki johtaisi kansalaisten sananvapauden vakavaan rajoittamiseen. Mutta Petersonin syytettiin fanaatikoksi ja hänen arvioitaan pidettiin virheellisenä. Useat niin kuin, oikeustieteen professorit siis kritisoi Petersonia, mutta nyt kun tämä sitten itse asiassa toteutui, niin hän sitten twiittasi, että se hän oli oikeassa lopulta sitten. Mm. Että tämä ei voi koskaan tapahtua, sanoivat ne, jotka pitivät näkemystä, niin Bill siis tästä C-16-laista pelkoa lietsovana lain luettua, niin kuitenkin ymmärsin, että näin tulisi väistämättä käymään. Eli nyt tämä keskustelu, mitä tässä käydään, niin se on tarkoituksellisesti hämäävää. Joo. Siis ne ei niin kuin anna meidän ajatella loogisesti, mitä siitä välttämättä seuraa, eikä sitä vaan estetään kauniilla sanoilla ja puhutaan lapsen oikeuksista ja ihmisoikeusrikkomuksista, jos me ei toimita näin, vaikka tämä johtaa itse asiassa niin kuin totalitaariseen yhteiskuntaan. Siksi tämä Kanadan tapaus on niin kuin äärimmäisen tärkeä esimerkki nyt, että koska meillä Suomessa nyt valmistellaan tämmöistä samantyyppistä lainsäädäntöä, joka pahimmillaan voi johtaa tuommoiseen samanlaiseen käytäntöön sitten, että nyt mahdollisimman paljon ihmiset saisi tietoa tästä ja vastustaisi tämmöisen lain niin kuin käytäntöön ottua, että hyvänen aikaa valtio rupeaa kontrolloimaan, miten niin kuin vanhemmat saa kutsua omia lapsiaan ja varsinkin siis omia biologisia lapsia, että saako he kutsua heitä niin kuin omalla synnyin nimellä esimerkiksi. Ja tässä nyt on esimerkiksi tämä Robert George, Princeton yliopiston professori Robert George viittasi ihan äskettäin 26.3.2021. Just liittyen tähän keskusteluun, hän sanoi, että tavalliset vahvahallituksen kannattajat kieltää ihmisiä sanomasta asioita, joiden he uskovat olevan tosia. Mm. Mutta totalitaarisen pakkovallan kannattajat vaativat ihmisiä sanomaan asioita, joiden he tietävät olevan epätosia. Et esimerkiksi tässä tapauksessa isää vaaditaan sanomaan asioita, joiden hän tietää olevan epätosia, koska hän tietää, että se on tyttö eikä poika. Mm. Vai se on vain tyttö, joka on saanut testosteronia. Ja jota on jotkut, tässä tapauksessa, jota on ohjattu nyt tälle sukupuolen vaihdoksen tielle. Ja tämähän on todella niin kuin mun mielestä kavallaan, miten sitten tuolla kulisseissa on esimerkiksi tämän tytön suhteen toimittu ja miten sitä on ohjautu vastaan niin kuin omaa isäänsä, kun esimerkiksi tämä isän juristihan kertoi haastattelussa, että ennen oikeuden istuntoa lapsi tuli isänsä luo ja uhkasi tappaa itsensä, jollei isä luovu kannastaan. Ja sitten se isä oli sanonut tälle lapselle, että tiedän, ettei tee sitä. Ja lapsi oli vastannut, että aivan oikein, mutta minun käskettiin sanoa näin. Eli sitä lasta on käsketty uhkaamaan itsemurhalla, että se isä taipuisi siihen lapsen tahtoon. Kun itse asiassa jostakin mä luin, että se psykologi, joka ohjasi lasta sukupuolenvaihdokseen, niin se on jossakin luennossaan siis ohjannut vanhempia näin, että jos nyt transpoliklinikalla esimerkiksi ei suostuta näihin hormonihoitoihin, niin silloin tämä itsemurhalla uhkaaminen on tehokas tapa niin kuin saada tahtonsa läpi. Ja nythän meillä ei ole mitään todisteita siis siitä ensinnäkään, että täällä nyt, tai päinvastoin, niin meillä on nimenomaan laaja ruotsalainen tutkimus, joka on julkaistu American Journal of Psychiatry -julkaisussa, joka osoittaa, että hormonihoidoista ja leikkauksista ei ollut mielenterveydellistä hyötyä. Ja sitten käytännössä ne, joille on tehty sukupuolenkorjausleikkaus, niin ne kuolee lähes 20 kertaa todennäköisemmin itsemurhaan niin kuin 10 vuotta leikkauksen jälkeen, kuin se väestö, jolla ei ole tehty sukupuolenkorjausleikkauksia. Mm. Ei ole mitään näyttöä siitä, että ne hormonihoidot ja sukupuolenkorjausleikkaukset vähentäisi itsemurhan riskiä. Vaan päinvastoin, voi enemmänkin ajatella päinvastoin, että siinä vaiheessa, kun jos tässäkin niin kuin isä sanoi, että mitä tapahtuu, kun kupla puhkeaa ja harha häviää. Tyttö ei voi koskaan palata elämään terveessä tytön kohdossa. Nuoret ei ymmärrä, kuka 13-vuotias ajattelee perheen perustamista ja lasten saamista. Mutta yleensä joskus 25 iässä tämmöiset ihmiset saattaa alkaa katumaan. Ja mitä ne sitten tekee, kun ne tajuaa, että ne on niin kuin tuhonnut ne mahdollisuutensa perustaa oma perhe, saada omia lapsia.
Joo. Ja täällä Suomessakin niin tämmöinen TRASEC-järjestö, joka ajaa näitä transseksuaali-ihmisten asioita, niin mä luen tämmöisen heidän verkkosivullaan olevan lainauksen. TRASEC suosittelee, että kaikki yli 15-vuotiaat voivat saada sukupuolen juridisesti korjatuksi omalla ilmoituksellaan. Myös alle 15-vuotiaat voisivat vahvistaa juridisen sukupuolensa huoltajan luvalla. Ja ratkaisua tehtäessä lasta pitää kuulla hänen ikänsä ja kehitystasonsa mukaisesti. Mikäli vanhemmilla on haluttomuutta tai kykenemättömyyttä luoda nuorelle turvallista kasvuympäristöä, on oltava mahdollisuus lastensuojelullisille toimenpiteille ja lastensuojelun ammattilaisilla tulisi olla oikeus tehdä hakemus lapsen pyynnöstä, mikäli huoltaja tai huoltajat kieltäytyvät. Eli TRASEC:kin tässä nyt suosittelee semmoista samanlaista ulottuvuutta, vähän mitä tuolla Kanadassa on tapahtunut, että mikäli vanhemmat vastustaa sitä lapsen itsemääräämisoikeuteen perustuvaa niin kuin halua muuttaa sukupuolensa, niin se on lapsensuojeluasia ja viranomaisten tulisi puuttua tähän niin kuin vanhempien toimintaan. Nyt itse asiassa näyttäisi, että lapsiasiavaltuutettukin vaatii jotain samanlaista, koska tässä Pekkarinen vaatii valtioneuvostolle antamassa lausunnossa 2021, että lapsilla tulee olla tosiasiallisia ja tehokkaita keinoja saattaa kokemansa tasa-arvon ja syrjinnän loukkaukset käsiteltäväksi toimivaltaisessa viranomaisessa. Eli siis tämä varmaan koskee myös vanhempia. Että jos vanhemmat nyt, niin kuin tämän isäkannallani niin isä on huolissaan siitä, että hänen vähän niin kuin psyykkisesti epävakaa lapsensa on tehnyt epäkypsän ratkaisun, jota se tulee katumaan, niin silloin, nyt jos mä ymmärrän oikein, niin Pekkarinen ilmeisesti vaatii, että lapsilla, tällä lapsi, niin kuin just Kanadassa on tapahtunutkin, että se isä joutuu tehokkaiden viranomaistoimenpiteiden kohteeksi, nyt se on hyvin tehokkaasti eristetty siitä lapsestaan sinne vankilaan. Joo, tämä on kyllä tosi pelottava tie myös Suomessakin, koska täälläkin niin kuin tuetaan tuommoista näkemystä, että mentäisiin tuommoiselle tielle. Ja tällä isällä oli sitten hyvä kommentti, jonka hän sanoi tuossa joku aika sitten, että jos tyttärinen 5 tai 10 vuoden kuluttua päättää palata alkuperäiseen sukupuoleensa ja sanoo, isä ja äiti, miksei kumpikaan teistä tehnyt mitään estääkseen tätä, silloin voin sanoa hänelle, tein kaiken voitavani. Jatkoin senkin jälkeen, kun mitään ei enää ollut tehtävissä, koska en halunnut muiden vanhempien joutuvat kokemaan samaa. Eli tämä isä otti sen riski, että vaikka hän joutuu vankilaan, niin siitä huolimatta hän haluaa tuoda näitä asioita esille, koska tämmöinen kehityskulku ei voi jatkua yhteiskunnassa. Nimenomaan. Ja hän haluaa, niin kuin hän halusi nyt, kun hän koki, että tavallaan hän on epäonnistunut siinä, että hän estäisi omaa tytärtään tekemästä tätä virheratkaisua, mutta hän haluaa nyt tuoda sen asian julkisuuteen, jotta muut vanhemmat osais varoa. Ja nyt se on mielenkiintoista, että oikeus tekee kaikkensa, että asia ei tulisi julkisuuteen. Esimerkiksi Kanadassa tätä ei voi uutisoida niin, että sen henkilön nimi tai miehen nimi tulee siis esille. Eli siis, ja kaikki videot, mitä Kanadassa on tehty, siis joissa, että nykyään kun ne tekee sitten Kanadassa haastatteluja tästä miehestä, niin sen kasvot, ainakin mä näin nyt yhden videon, jossa kasvotkin oli peitetty, koska se henkilö pelkää, se haastattelija, videon tekijä, että hän joutuu siis oikeuteen siitä, kun hän haastattelee sitä. Eli oikeus tekee kaikkensa, että tämä asia ei tulisi julkisuuteen. Ja sama asia tietysti tapahtuu Suomessa sillä tavalla, että vähätellään tätä mahdollisuutta ja sitä avointa keskustelua ei käydä. Puhutaan ikään kuin vain tämmöisessä niin kuin kaunomaalailevassa niin kuin viitekehyksessä tästä asiasta, että tässä vaan kunnioitetaan tiettyjen ihmisten ihmisoikeuksia, mutta ei ollenkaan puhuta siitä, miten tätä lakia voidaan väärinkäyttää. Ja niin kuin tässä Douglas Farrow, joka on siis McGillin yliopiston professori, niin hän sanoi, että tämä on itse asiassa, tämä kanadalaisen isän tapaus antaa esimerkinomaisesti kuvan siitä, kuinka valtiovalta, siis tämän uuden lainsäädännön avulla voi tehokkaasti hallita kansalaisiaan.
puhumalla itsemääräämisoikeudesta. Puhuu itsemääräämisoikeudesta, mutta saakin totalitaarisen otteen ihmisistä. Ja hän sanoi, että tämä oikeudenpäätös, siis nimenomaan se päätös, joka kielsi sitä isää puhumasta tyttärelle tyttärenä ja käyttämästä tyttären syntymänimeä, niin se ei hyökkää pelkästään yhtä vanhempaa ja lasta vastaan, vaan jokaista vanhempaa ja lasta vastaan. Sillä itse perheen idea häviää, kun henkilökohtainen itsemääräämisoikeus ymmärretään siten, ettei sukupuolittuneella keholla ole merkitystä. Jos sukupuolittuneella keholla ei ole merkitystä, niin vanhemmuudella tai sukulaissuhteella ei ole merkitystä. Niin kuin tässä tapauksessa isällä ei ollut mitään oikeutta kasvattaa sitä lastaan, vaan hänet pantiin vankilaan, kun hän yritti kasvattaa sitä. Kyllä. Ja tämmöinen kehityssuuntahan vie niinkö vääjäämättä semmoisen niinkö valtion ennen näkemättömään niinkö vahvaan hallintaan, joka on niinkö totalitarismia. Ja siihen suuntaanhan tämä vie tämmöinen lainsäädäntö. Ja niinkö rikkoo sitten tämmöisiä todellisia niinkö perheen ja yksilön vapauksia. Ja tässä on niin huomattava siis se, että nyt nämä niin sanotut hoidot, mitä näille lapsille annetaan, niin nehän on kokeellisia hoitoja. Mm. Meillä ei ole sellaisia pitkäaikaistutkimuksia, joissa me tiedettäisi, mitä vaikuttaa. Nyt esimerkiksi me ei tiedä, mitä kaikkia vaikutuksia tämän tytön terveyteen on sillä, että hän saa mieshormonia 14 vuoden iässä. Koska siis periaatteessahan se hormoni, että kun hänen kehonsa pysyy siis naisen kehona. Ja sen naisen kehon mieshormonitaso nostetaan 10-kertaiseksi. Niin se altistaa siis, kaikkihan myöntää, että se altistaa siis hänet. Siis siinä lapussa, minkä se tyttö allekirjoitti sitten, niin siinä hän suostuu siihen hoitoon tietäen, että se altistaa hänet esimerkiksi sydän- ja verisuonisairauksille. Ja tietäen, että hänen äänensä pysyvästi madaltuu. Hän alkaa kasvaa parta ja se tulee jatkumaan koko hänen loppuelämänsä. Yeah. Ja vaikka hän katuisi, niin hänet ei voi muuttaa. Ja hän tulee lopulta menettämään siis kykynsä saada lapsia, kun hän tarpeeksi kauan saa sitä. Ja niin edelleen. Eli siis hyvin vakavia terveysriskejä, joista, ja miten vakavia, niin me itse asiassa tiedetään. Koska tämä on, niin kuin, tämä on uusi kokeellinen. Ja nämä on lääketieteen koekanina ja he lapset, ja heille ei riittävästi tuoda ilmi sitä, että miten kokeellista tämä tutkimus on. Joo. Ja sitten tämä, niin kuin, miten tämä valta nyt tämmöisten lainsäädännön kautta halutaan keskittää, niin tämmöinen Gabriel Kubu on niin kuin todennut tällaista maailmanlaajuista vanhempien kasvatusoikeuksien kaventamisesta ja lasten seksuaali- ja sukupuolinormien purkamista, että tämän maailmanlaajuisen prosessin seurauksena on länsimaissa toteutumassa yksi marksilaisuuden keskeinen tavoite. Lasten siirtäminen ydinperheen ohjauksesta yhteiskunnan ohjattaviksi ja muokattaviksi yhteiskunnallisia tavoitteita varten. Tämä prosessi heikentää demokratiaa, keskittää yhteiskunnallista valtaa ja lisää lasten pahoinvointia. Eli tämä vasemmistopuolueiden ajama lainsäädäntö niin ajaa näitä marksilaisuuden keskeisiä tavoitteita myös, missä valtaa keskitetään niin kuin valtiolle ja valtio pääsee muokkaamaan niin kuin sitten lapsiakin sillä, että oikeastaan lapset, valtio on lasten niin kuin ensisijainen kasvattaja periaatteessa, ja vanhemmat ei enää niin kuin saakaan vastata siitä omien lastensa kasvatuksesta. Niin se on se tavoite. Mm. Ja, eli ne haluaa kasvattaa uuden sosialistisen ihmisen. Mm. Ja silloin jokainen, vaikka jokainen kristitty, joka uskoo, että Jumala on luonut ihmisen naiseksi ja mieheksi, niin sehän on tämän uuden lain mukaanhan se siitä seuraa, että se on vihapuhuja, koska se loukkaa kaikkia niitä, jotka määrittelee sukupuolensa ei, siis ikään kuin biologiasta poikkeavalla tavalla. Ja ei nyt se on, niin kuin sä sanoit, niin se on mielenkiintoinen asia, että siis niin kuin bolshevikit vaikka vielä ajoi vallankumousta väkivaltaisilla menetelmillä,
Mutta tämä nykyinen menetelmähän on niin kuin näennäisesti niin kuin, pinnalta katsoen niin kuin suhteellisen väkivallaton. Tosin se on väkivaltaa, siis se, että se isä on vangittu siitä, että se yrittää kasvaa tällaista. Se on väkivaltaa, mutta se on sellaista väkivaltaa, joka pyritään pitää piilossa mahdollisimman paljon. Eli se väkivalta, mitä ne käyttää nyt siis esimerkiksi niin kuin perheitä vastaan, niin se pyritään pitää piilossa, siitä ei saa puhua, sitä ei saa julkistaa, se on vihapuhetta, se on jo rikos. Se julkistaminen on jo rikos. Eli ne ajaa tämmöisellä uudella tavalla sitä paratiisia, jossa siis se, on syntynyt tämä uudenlainen ihminen, joka on uskollinen valtiolle. Niin kuin tämä sanoo Robert George. Joka siis sanoo asioita, joiden se tietää olevan epätosia. Eli silloin valtion propagandalla on täydellinen vapaus. Niin kuin oli Stalininkin aikana siis, että kun, jos julkinen tiedotus sanoo, että esimerkiksi maataloustuotanto on nyt kehittynyt ja niin paljon, niin jos sä oot sitten raportoimassa niitä tuotantolukuja, niin sä et uskalla raportoida tosia lukuja. Koska silloinhan sua syytetään sabotoinnista. Vaan sun täytyy raportoida sen mukaisesti, mikä se tavoite oli, jolloin se koko yhteiskunta joutuu tähän illuusioon, jossa kaikkien on valehdeltava, että se julkinen propaganda pysyy voimassa. Ja tämä on nyt sen valehtelun niin kuin opettelemista, tämä lainsäädäntö. Me pakotetaan valehtelemaan. Joo, tämä on tosi mielenkiintoista sillä, että monet ihmiset ei niin kuin ymmärrä sitä, että tänne voi ajatella tuosta marksilaisuudesta, että se on joku vanha ideologia, joka ei enää nykyään vaikuta missään. Mutta siis tämmöinen sosialismihan on marksilaisuuden niin kuin samaa niin kuin sukujuurta kuin marksilaisuus. Ja se tosiaankin vaikuttaa, mutta sitä ei, niin kuin äsken tuot esille, ei sitä ajeta niin kuin väkivaltaisen vallankumouksen kautta enää, vaan se tuodaan tällainen vähän niin kuin muuta tapaa. Tietenkin siinä oli tuo, mitä kuvasikin väkivaltainen. Isä on nyt vankilassa, mutta että ne tavoitteet, se, että halutaan valta keskittää valtiolle ja sitten purkaa kaikki tämmöiset niin kuin perinteiset instituutiot ja normit niin kuin tämmöistä kristillisistä maista, niin sehän niin kuin ajaa tätä yhteiskuntaa tuohon totalitarismiin justiinsa. Niin, koska marxilaisuus määrittelee, että perhe sinänsä on sortojärjestelmä. Niin. Eli siis että se, että tässä perhe hajotetaan, niin nehän kokee, että se on vapautusta. Mm. Eli nyt vapautetaan lapset vanhempien sorrosta. Mm. Eli siis tässä on uudelleen määritelty koko tämä. Ja sitten siellä on tietysti taustalla siis se idea, että siellä on se valistunut eliitti, siis se edistyksellinen eliitti, joka siis... joka on puhdas kaikesta ennakkoluuloista, syrjinnästä. Ja nyt tässä tapauksessa se puhtaus ennakkoluuloista ja syrjinnästä, niin sehän tulee sillä tavalla, että sä luovut täydellisesti kristillisestä sukupuoli- ja seksuaalikäsityksestä, koska kristillinen sukupuoli- ja seksuaalikäsitys määritellään homofobiseksi ja transfobiseksi. Ja silloin, kun sä poikkeat sekä elämäntavallasi, että kannanotoissa niin kuin kristillisestä sukupuoli- ja seksuaalikäsityksestä, silloin sä oot vapaa transfobiasta ja homofobiasta, ja silloin sä oot ennakkoluuloton, sä oot objektiivinen, sä oot hyväntahtoinen, ja silloin se, mitä sä ajat, niin se on hyväksi kaikille, vaikka en ehkä ymmärtäisi sitä. Niin se isä ei nyt ymmärrä, että se on hänellekin hyväksi, että hän on vankilassa, ja se tyttö, että vaikka hänen tyttärensä terveys tuhotaan, niin se on sille hyväksi. Eli siis, koska tämä valistunut eliitti, joka on vapaa, että se isän niin kuin transfobia on niin järkyttävä, että se vankilakin on hänelle hyvä, koska se on uudelleen kasvatusta periaatteessa. No miten sä nyt sitten suosittelisit niin kuin tämmöisessä tilanteessa toimimaan, kun on niin kuin näitä sukupuoliahdistuneita nuoria ja sillä lailla, niin miten sä tai neuvoisit vanhempia toimimaan tämmöisissä tilanteissa? No siis vanhempien pitäisi tietysti todella hyvin nyt perehtyä ensinnäkin, hankkia tietoa. Et jos mä voin mainostaa, niin esimerkiksi tässäkin on yksi kirja, tämä sukupuolimuutoksessa. Niin tässä on esimerkiksi kerrottu paljon sellaisten vanhempien kokemuksia, joilla on ollut tämmöinen sukupuoli ahdistunut nuori.
Ja yleensä siinä he korostaa sitä, että siinä on yksi tärkeä asia on voittaa aikaa, koska siis tutkimusten mukaan, jos se nuori käy läpi murrosian hormonaalisen kehityksen, niin silloin 4/5 sukupuoliahdistuneesta nuoresta niin kuin luonnostaan sen hormonaalisen kehityksen tuloksena eheytyy elämään biologisen sukupuolensa mukaisesti. Ja sitten sit voi olla, että jotkut vanhemmat esimerkiksi jopa tekee sellaista, että ne jopa esimerkiksi vaihtaa paikkakuntaa niin, että sen kaveripiiri vaihtuu, koska se usein saattaa tulla kaveripiiristäkin. Ja sitten tietysti, jos yksi vaikuttajahan on se, että jos nuori viettää suhteettoman paljon aikaa sosiaalisessa mediassa ja yleensä niin kuin internetissä, niin jos sitä voisi pystyisi vähentämään. Mutta siis kaikkein tärkeintä on säilyttää se keskusteluyhteys. Eli siis se, että tietyllä tavalla niin kuin ymmärtää, kuuntelee. Nythän Jyväskylässä esimerkiksi oli tällainen tapaus, että yhdessä perheessä tyttö kertoi vanhemmille, että hän haluaa vaihtaa sukupuoltaan. Ja. Vanhemmat alkoi keskustella tytön kanssa ja vähän sitten lopulta se tyttö paljasti, että häntä käytetään siis systemaattisesti koulussa. Yksi poika käyttää häntä seksuaalisesti hyväksi. Siksi hän haluaa vaihtaa pojaksi, että hän vapautuisi tästä hyväksikäytöstä. Mutta silloin mitä tehtiin oli, että vanhemmat kun ymmärsivät tämän, ne vaihtoivat sen tytön toiseen kouluun. Jolloin se tyttö vapautui tästä seksuaalisesti hyväksikäytöstä, niin silloin se tyttö vapautui tästä halusta vaihtaa sukupuoltaan. Eli tässä on hyvin tärkeää, että pääsee niin kuin semmoiseen luottamukselliseen keskusteluyhteyteen. Tämä on ihan äskettäin, siis ihan vuosi pari sitten siis Jyväskylässä tapahtunut. Ja nyt siis se, että on hyvin tärkeää päästä sellaiseen luottamukselliseen keskusteluyhteyteen, että pääsee selville, että mikä sillä nuorella oikein on se syy. Mikä on se todellinen syy. Ja että hän voisi vapaasti sitten, sitä ei voi, ehkä ei kannata kovin jyrkästi niin kuin heti alkuun alkaa ottaa kantaa, vaikka koska yleensä nämä psykologit on kyllä sitä mieltä, että ei kannata koskaan ikään kuin myöskään vahvistaa sitä nuoren uskoa, että hän olisi syntynyt väärään kehoon, koska se on tietysti harhakäsitys. Mutta kuuntelee kohteliaasti ja ymmärtävästi, mutta ei suostu, niin kuin tässäkin on esimerkiksi kertomus äidistä, joka 3 vuotta joutui kamppailemaan sen asian kanssa. Ei uskaltanut viedä sitä tyttöä esimerkiksi niin kuin psykologialle, koska hän pelkäsi, että ne ohjaa sitä sukupuolenvaihdokseen. Mutta sitten 3 vuoden kuluttua se tyttö yhtäkkiä vaihtoi taas nimensä takaisin niin kuin tytön nimeksi. Se oli välillä siis käyttänyt pojan nimeä. Ja sitten se yhtäkkiä ikään kuin, että mitä hullua. Miten jotkut väittävät, että voi vaihtaa sukupuolta? Eihän se ole mahdollista. Täydellisesti unohti koko asian, ikään kuin sitä ei olisi koskaan ollut olemassakaan. Mutta jos se olisi tehnyt jotain hormonaalisia muutoksia, hormoneja ottanut, ei se olisi ollutkaan sitten niin helppoa enää palata. Nyt se oli ikään kuin vain yksi tämmöinen episodi, murrosian episodi. Niin, tässä kirjassa, tässä sukupuolimuutoksessa, niin sulla on tämmöinen hyvä kohta täällä, missä sä toteat, että teini-ikäisillä nuorilla, joiden sukupuoliahdistus alkoi äkillisesti ja jotka myöhemmin luopuivat siitä, näyttää olevan joitakin yhteisiä piirteitä. Ja sitten sä luettelet muutamia, joita äsken totesikin, että he olivat nuoria teini-ikäisiä julistautuessaan transsukupuolisiksi. Heidän vanhempansa eivät tukeneet heidän transsukupuolista identiteettien ja vanhemmat saivat jo prosessin alkuvaiheessa tukea asenteelleen. Lapsen sukupuolivaihdosta ei koskaan täysin tuettu koulussa. Kukaan toinen aikuinen auktoriteettihahmo, kuten terapeutti, ei täysin tukenut lapsen sukupuolen vaihdosta. Heidän netissä viettämänsä aikaa rajoitettiin. Eli tuossahan tulee just se ulottuvuus, että kukaan ei niin kuin lähtenyt tukemaan sitä harhakäsitystä. Niin, se on se juttu. Joo, että siihen kannattaisi niin kuin ihmisten nyt keskittyä, että ei niin kuin lähdetä tukemaan tuommoista väärää näkemystä. Mutta se on se ikäviä se tässä, että nyt yhteiskunta ja media taas haluaa tukea sitä käsitystä. Että se on niin kuin se muoti-ilmiö periaatteessa nyt, että niin kuin säkin olet tullut esille, että siitä tulee niin kuin juhlittu semmoinen henkilö, joka niin suostuu tuommoiseen ja nousee tämmöisessä niin kuin semmoisessa, miksi niitä sanotaan semmoisia erilaisia lokeroita ihmisillä, niin nousee siellä korkeammalle semmoiselle arvoasteikolle. Niin, siinä intersektionaalisessa hierarkiassa niin, se nousee. Siis, että se on se, mitä Abigail Schreier sanoo, että hänen haastattelunsa perusteella yksi syy, miksi valkoihoiset tytöt vaihtaa sukupuoltaan on se, että koska intersektionaalisessa hierarkiassa valkoihoinen tyttö, niin se on niin kuin sortaja. Joo. Se kuuluu sortoluokkaan, jolloin sen mielipiteellä ei ole merkitystä, koska se on ennakkoluuloinen sortaja, se on niin kuin tietyllä tavalla pahantekijä. Mutta jos se tyttö vaihtaa
sukupuolta pojaksi, sitten se on transnuori. Silloin se on sorrettu. Silloin hän on juhlittu, hän on sankari ja hän on myöskin niin kuin asiantuntija ja hän on objektiivinen, ennakkoluuloton. Eli hänen statuksensa muuttuu dramaattisesti paremmaksi. Joo, mutta sitten hänellä on todella vaikeaa tuommoisessa niin kuin sitten kääntyä siihen biologiseen, koska varsinkin jos hän itse on sitten vielä tollain niin kuin ottaa, tai niin kuin on paljon esillä noiden asioiden kanssa, niin sitä ihmisiä on vaikea myöntää sitten, että on ollutkin väärässä sun muuta. Ja sitten se on se, kun yhteiskunta tukee tuommoista käsitystä, niin se on justi vastoin kaikkia näitä hyviä neuvoja. Niin ja se ei ole pelkästään kysymys siitä, että hän menettää sen kaveripiirinsä. Ja hän menettää sen yhteiskunnan tuen. Hän pidetään petturina ja hän joutuu taas niin kuin tämmöisen vihapuheen uhriksi. Siis että häntä vastaan hyökätään. Häntä aletaan pitää nyt transfobisena. Yeah. Että nehän kokee, nehän tulee vainotuiksi sitten monet niistä. No joo, mä haluan mainostaa sitten vielä Tapion tämmöistä uusinta kirjaa, kun Laittomuuden salainen vaikutus. Ja tässä myös käsitellään näitä samoja ulottuvuuksia ja aiheita. Todella hyvä ja uunituore kirja, että suosittelen lukemaan. No niin, kiitos haastattelusta. Joo, kiva. Joo, kiitos.